Oi, kun ystävä kani oli sola. What the fuck? Kani, onko siellä kaikki kunnossa? Sopu! Ei enää tänään! Tällä kertaa hän ei ole pääsevä! Oh, kiitos Nallepuu! Nallepuu! Missä sinä tänne tulit? Takaovi oli auki. Lainaisin pikkuriikkisen. Juuri niin. Sillä minulta se näyttää loppuneen. Eli Paljon kiitoksia sinulle. Turha kiitellä hälle tiiskahrut. Dum, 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 dum. Nätsing, en kestä enää. Nalle on minulta syönyt hunajat ja hunajat. Hän pitää päästä piiloon. Hei ihan. terve puu. Dum, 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 dum. Oh. Voi harmi, tyhjä taas. Aika tavata hyvä ystäväni Kani. Oh, oh, oh. Tämä on naurettavaisuuden huipaus. Mutta hyvä tiikeri, emmehän halua, että Kani muuttaa pois. Sitä paitsi olet täydellinen mehiläinen. Onhan sinulla neljäläinen. Onhan sinulla raidatkin. Kuule, Nalle Kuoma, olet oikeassa. Mitä minun pitäisi tehdä, Puh? Ole olevinasi katkasu. Pannaan puh. Shake, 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 shake your booty.